tuule. Nyt ei tuule enää. Pistää kot puoleen, niin minä sanon minulle. Joo. Voi jestas, ihan sikasiisti. Apua, nyt mie en näe sitä tuolla. No siisti. Lentääkö sitä suoraan? Ainakin hyvin lentää vittu, se ei muuta. Ei sitä muuten paljon tarvitse heittää, kun tuntuu, että se lähti käsistä jo. Ei. Silleen. Nyt se tuo tyylikkänä ne vehe. Kunnon hävisi. Vähän tuulee. Mulla on kaasu vasta 40%. Ai ja. Nätti ääntä pitää muistaa. Joo. Astron pitää täysin, niin se menee kuin rakettisa. Niin. Hei, sehän lentää. Se lentää! Kiu, menee päävitti se kasi tästä. Tohkia. Hätistelee. Menee niin nopeasti, että mie välillä hävitän. Jaskaks mie? Tää kuvaa vaan mikä on minkälaista. Ei muuten välitä pienestä tuulesta. Niin. Aurinko kun hääkäsee, niin mie en näe sitä ollenkaan, mistä menee. Niin, se on sama Tuolla. ikäkin. Aina väliin. Kuvailin häviin. Kyllä täällä sit kantavuus pitäisi riittää. Niin. Ja lääni. Totta. Se ei Nyt hätkäs. mie häviti tuolla. Vittu tuo tyylikkä. Pitää testaamaan, etkä niitä läpernoit, mutta sit kun on silempi tuuli. Niin. Ei kestä tämmösen tuulessa. Sitten toimii hyvin. Tommi kuunnella. Niin. Nyt se unelma taas hävisi. Tuolla. Tää on tosi helposti katsoa tästä. Ei uskalla tehdä mitään temppuja vielä, kun liian kova tuuli. Ei kerkeä ottaa valokuvaakaan, kun vitti ajatetaan. Toivotaan, että se osuu sinne johonkin. Laskeutuminen pelottaa, että miten minä laskeudun. No nyt on onneksi hyvä viljapelto, niin turvallisesti laskeutua. Kauanko sitä uskallat lentää? Missä se on tuo? Yritetään ottaa lähikuvaa. Yritetään Ota lähikuvaa. lennä silleen sut tasase. Missä se on? Tuos. Vesi oli siinä. No se on Niin. sitten kun näkis. Tuulee kyllä aika. Niin näkeekö se nousee? Joo, ookin tehnyt mitään se. Nyt las. Ei mene liian pitkälle. Nättiistä. Oho, kuka kävelee? Varo käärmeet. Siitä menee kato just traktori jäljet tossa. Joo. Sopivasti.